Spark-toiminta lähtee, silloin saa alkaa tekemään hommia. Jos stop tulee, pitää olla. Tosiaan 2 kertaa 24 kiloa, eli yhteensä siitä tulee 48. Ja samat säännöt, eli kuulumista kerran syliin, ja sieltä jalkojenvoiman pääsääntöisesti ponkastaan ilmaan. Tehdään pieni aloitteena, ja sen jälkeen kuulet päätyy suorille käsille ylös. Ei saa punnertaa, pitää työntää. Rennosti vaan, Marko. Ja tässä lukemat on seuraavia. Tällä hetkellä Suomen ennätys, mikä mahdollisesti rikkoutuu tänään työmässä, on 22. Ja 1 minuutti täynnä. Ja tää 22 tulos on tosiaan ykköslaudan Simon Purvisen hallussa tällä hetkellä. Eli semmosia lukemia. Yli 100 päästä, että 10 kertaa minuutissa on tahti, mutta tämmösiä lukuja aletaan mennä. Ja te voitte kokeilla, kun täällä 2 kuulla, niin se tuntuu. Eli se on vähän raskaampaa. Te tunnette, kokeillaan ensin kotona, että näette, että kotiin on 2 kuulaa. Voi olla 2 kuulaa, että painaa saman verran. No niin. Eli kokeiltaan sitä. 2 kuulaa syliin ja sitä työtä. Huono seurannut tuota kisaa, kun ei yhtään nähtiin ja millä rytmillä ne on. Joo. Niin kuin äskeisessäkään naatteerässä, niin ei yhtään tiennyt, että ei tajunnut, että se Mari veti niin helvetin kovalla. Joo. Ja 2 minuuttia täällä. Mä esittelen vähän kilpailijoita lisää ja sen jälkeen mä kerron vain tästä asennosta, mitä on tullut yleisökysymyksiä kuulemaan. Eli tosiaan tässä on takana ykköslaulalla Simo Kurvinen Kuusamosta ja Simolla on tällainen lempinen kuin Satku, koska hän oli ensimmäinen suomalainen, joka työnsi 100 toistoa kisoissa. Eli taputukset Simolle. Hyvä Simo! Tänään hän kulta 5 SM-mitalia. Eli kova kunnollinen kaveri. Heikki Virtanen seuraavana Kuurosta ja sitten perustetaan Kirvoisportin liieto seura. Eli se on tosiaan Turun seudun semmoinen seura, että se kannattaa hakeutua treeniin, jos olette sieltä kotoisin. Kaarani 18 kilpailu. Myöskin veteraani hän kultaa 2 SM-mitalia. Aplodit Heikille. Oliko mielessämme Suomen puolella? No niin, puhutaan yleensä. 3 minuuttia. Meillä on 7 jälkeen hyvin tekee hommi. Suomen Ville Oikainen Oulusta. Suomen Kahvakula Ääryssä. Hän on 86. kilpailija, tosi kokenut kilpailija. Ja on käynyt 2008 vuotta kilpailemassa. Hän on 5 SM-mitalia. Aplodit Villelle. Ja sitten Hersala Marko Pääkkönen myöskin Karjalta kotoisin ja perustaa Suomen Kahvakula Äärytä. Hän on ihan tavallaan tästä porukasta tuoreen tulokas kilpailija pariin. Hän on parissa vuodessa parantanut yhtä lukuun ottamatta kaikkia miesten ennätyksiä. Aplodit hänelle. Hyvä Marko! Ja sitten vähän tästä asennosta, eli tässä ollaan kuullut alhaalla niin semmoista sylissä. Ränkkiasennot sanotaan asentolle. Se miksi me ollaan täällä takakennossa on se, että tarkoitus on saada ne kuulat, anteeksi 4 minuuttia, kuulat sen painopisteen päälle. Eli ne ei ole selän kannalta, vaan ne on lompan päällä ja sitä kautta jalan keskiosan päällä. Me voidaan sieltä sen takia olla takana, voidaan lemätä siinä väliin ringittää. Eli kuulija pitää olla aika alhaalla ja painopisteen pitää olla rantion päällä. Jos toi asento on teille tiedä, niin ei kannata heti lähteä ottaa ainakaan raskainen painosta, vaan otetaan pienen ensin. Tuomitte se olemaan. Kuulija aika pikkuilla lähestyä 4,5 minuuttia. Rauhas vaan Marko, ei oo hätää. Tässä vaiheessa 50 on Heikillä. Ja puoliväli 5 minuuttia.
minuuttia aplodeja. Eli kuten huomaatte, nämä minuutit rupeaa hankalia, että siinä rupeaa vähän jo hippoilemaan. Hengitykset koko ajan kuitenkin jaksaa kulkea, jos pystyy keskittymään. Hyvin haastava tilanne henkisesti ja fyysisesti. Eli sen lisäksi, että tässä kehittyy kunto, niin myös sellainen keskittämiskyky ja sitteys jonkin verran kasvaa. Se vaatii sitä, mutta ei tarvitse alussa olla huipussa, että oppii tekemään. Vaikeaa tässä on se, että tätä paljon pystyy rauhoittumaan ja palautumaan. Eli tehdään paljon toistoja, jalat on täällä hapoilla. Pistää vähän palautua toistojen välissä. Se mitä edettää tällä on esimerkiksi tehdään kaikki toiset putkeen, vaan me tehdään toisto, palautetaan, tehdään uusi toisto, palautetaan. Se on tärkeä ominaisuus. Se on vaikeita aluksi, mutta sen oppii kyllä harjoittaa. Ja 6 minuuttia. Täällä 80 sivulla tässä vaiheessa. 6. Eikä 65. Ja muistakaa tässä lasten ennätysmies mun takana. Sulla on ihan tasolla 76-77 äsken kyselemään. Yes, kyllä. Ja reilut ei kätellä ekaa tapetaan sitten. Katsotaan kun voittaa, pieni valmiina. Onks yleisö valmiina? 7 minuuttia, hyvä pahapuolei. 3 minuuttia jäljellä, vielä on jotain tapahtua. Ja tosiaan sitten loppuu siinä vaiheessa, kun tuolla lasketaan. Tuommoista 10 minuuttia on pakko tehdä heti ekalla kerralla kisarissa, vaan niin vaan pystyy siis kuulet pois. Tärkeintä on ollut katsoa tekniikka mieluummin, hyvä kunto laatu, sen jälkeen on treenaamaan, ei voi kisoja ja tuutta sinne, niin harjoittelette ekalla tekniikkaa, mahdollisimman hyvä tekniikka. Ei vaan kisa, keskitytään pelkää tekniikkaa, sitten se rupeaa menee paha. Nyt numero tulee, niin pitää kiinni. Ja yksi meitä voisi tehdä tämän jälkeen, niin tuossa Tuomo kilpailee tuossa takana, jos treenat on juuri sali tai Sandy, niin voitte käydä hänet kysyä kuullaan lainasta, käydä minuutin sarja, niin saatte tuntumaan saman tien, ei tarvitse odottaa. Se ei varmaan ole ilmoitteeksi voi saada lainaa. Ja 8 minuuttia, Erik Ilmoa. Vielä jaksaa tehdä, hyvä tänään. No niin Marko, hyvä. Loppuun asti nyt. Tekniikka pysyy suunnilleen samannäköisen koko ajan. Oi, Simo on yrittänyt 112 on jo tässä vaiheessa. 85 Heikillä. Täällä 87 Villellä. Voi Markolla 106 ja tää oli 97. Hyvä, vielä 100 yli. Viimeinen minuutti. Jaha. Simo loppuun! 3 Heikillä. Oi, 113 Simolla, nyt on lähellä. 108 täällä. 120, oi. Nyt ollaan kovaa. Tappotuksia. Toinen tsekkaa vajaa. Nyt tulee uusi Suomen ennätys ajattaa. Ja helposti tuleekin. 15 sekuntia.